Okei, eli me ollaan salaisessa pihassa ja mun iskä niittää täällä meidän naapureille niinku ruohoa. Okei, silleen jou. Ihkuu. Okei, tuossa näette tuossa pensaan. Hei, nyt se tulee. Pakko vähän laittaa. En mä viitti juosta, sillä sit se näkyy kamerassa ihan helkkarin huonosti. Okei. Nyt tulee action-filmi tähti. Olen voittanut 60 hopeaa, 3 pronssia ja aion tähdätä kultaan. Okei. Tää menee YouTubeen, joten fanittakaa mua siellä. Antakaa hyvää mainetta. Kun mä itse oon YouTubessa, niin siellä on ihan hyviä videoita, esim. Kaapo ja Räjähtävä Hattara 1 ja 2. Ja molemmat on ihan ok. Makea Viljamin mopoauto on vielä paras. Et niinku, okei. Ja jos joku kysyy, niin vastatkaa aina moi. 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 Se on tosi tyhmä. Okei, nyt mä action-filmi tähti. No. Ok. Okei, nyt mä otan kiinni. Ihan sama. Lisää tulee. Muistakaa, mä oon action-filmi tähti 6 vuotta. Okei. Tuli meidän paikka. Iskee kunnon ryöstö. Tää video loppuu nyt.